Tervetuloa uuteen ja toiseen videoon. Tässä viime kerrasta on 2 viikkoa. Ja minusta tuntuu, että siis tässä on tapahtunut niin paljon kaikkea, että melkein viikon päästä ensimmäisestä videosta minä olin jo silleen, että apua, että pitäisiköhän minun kuvata jo seuraava. Jätin kuitenkin paljon asiaa tälle toiselle videolle ja yhtään pidempään en kehannut tätä kyllä viivyttää, että saadaan tässä edes jonkin sortin järkevän mittainen jakso. Mulla on 5 valmista työtä, mistä kaikki ei ollut edes puikoilla viime kerralla, joten wow. Tänään sataa vettä ja siis täällä on tosi harmaata. Tosi nättiä, mutta harmaata. Mutta äsken yritin jo alkaa kuvaamaan, mutta alkoi just satamaan vettä ja tuosta katosta kuului kauhean ropina, niin päätin, että odotetaan vähän aikaa ja kahvi kerkesi kylmetä, mutta se ei ole mitään uutta. Ensimmäisenä mulla on tällä kertaa neule päällä. Tämä on tämän vuoden puolella valmistunut Louvre paita. Eli tämä on Petite Knitin malli ja tämä on tehty PR-kyntistä. PR-kyntti on mulle semmonen tosi varma valinta. Se on siis tosi edullinen ja semmonen mukava rouhea ja tosi nätisti neuloutuva villa. Mie tykkään tosi paljon siitä neuletuntumasta. Se on vähän ehkä paksuhko, mutta mie tykkään, että sillä tulee siis tosi nättiä neulepintaa. Ja se on jotenkin tosi mukavaa neuloa. Sävyä en muista, joku peike ja koko on 5 tai 6. En tarkistanut ennen videon kuvaamista. Tämän Louvre-paidan kaverina mulla on pellavahousut. Ja nämä on minun oma käsialaa. Voisin käyttää näitä koko ajan, joten mie ehkä tarvitsisin toiset samanlaiset. Mutta siinä oli se, mitä nyt on päällä. Täällä on aika kylmä, ehkä 14 astetta. Joten ihan sopivasti vaatetta. Sitten lähdetään käymään nuo valmiit läpi. Ja mulla on niitä tosiaan se 5 kappaletta. Ja mie otin pikkupätkiä videota, mitä mie laitan tähän viereen sitten, koska nämä on vähän vaikea näyttää tässä pienellä ruudulla. Ekana mennään kattoon kotipeitto. Eli tämä kotipeitto oli viimeksi, tämä oli kasteltu ja en muista oliko edes päätelty. Taisi olla vielä langanpäät osittain päättelemättä. Mutta sitä en voinut silloin nostaa kylppärin lattialta vielä, että se oli sen verran vielä märkä. Tämä on tuosta Dropsin Karismasta neulottu Anna Johannan ohjeella. Ja langasta oli sävy 33, eli se oli minun mielestä ihan vaan pinkki nimellä. Valittiin tuommoisen tosi räikeän värin, mikä oli vähän yllättävä valinta mulle, mutta minä jotenkin kaipasin kotia semmoista väriä. Ja ohjeessa tähän peittoon tulee reunoihin semmoiset hapsut, mutta minä en halunnut niitä, koska meillä on 2 koiraa ja varsinkin nuorempi kaveri on vasta reilu vuotias, niin ne hapsut on liian houkuttelevia. Niin mietin tähän tämmösen
I-cord-reunan. Ja minun mielestä tämä oli tosi kiva tehdä. Et siis toki meni siinä nyt vähän aikaa, mutta mie koen, että tästä tuli tosi niin kuin siisti tästä reunasta ja tämä oli mukava neuloa. Ja tämä taisi olla 3 silmukan I-cord. Mutta joo, tästä on vaikea sen enempää oikeastaan tässä näyttää. Vähän siinä puikoilla tämä oli semmonen niinkö säkin muotoinen, kun oli niin lyhyet pyöräpuikot. Niin tämä peiton keskusta, se meni niinkö vähän sillai kuprulle. Niin kyllä tuossa kastellessa minä vaan vähän pingottelin sitä, siis mulla ei ole edes mitään pingotusalustaa tai semmoista, niin pingottelin ihan vaan pyyhkeen päällä märkänä, niin se suoristui tosi nätisti. Mie varasin tähän 22 kerää lankaa, mutta tämä painaa 783 grammaa, eli tuo meni 16 kerää, tai vajaa 16 kerää, eli mulla jäi aika paljon sitä yli, mutta toki se ei minua haittaa. En oikeastaan, en ole edes ihan varma, että millä perusteella minä ostin tämän langan, tai tämän lankamäärän, mutta se on siis todella edullista. Tuo Karisma peitolle tuli minun mielestä ihan siis 30, en tiedä tuliko edes 30 € hintaa. Ja joo. Tuo peitto oli tosi ihana tehdä niin alkuun. Siinä peitossa on niin osiot, muistaakseni 1-, 2- ja 3. osio. Niin ensimmäinen ja toinen osio oli tosi kiva tehdä. Ne valmistui tosi äkkiä ja minä jo mietin, että apua, että siis niinku, tää on tosi äkkiä valmis. Mutta sitten nuo ihan viimeiset osiot olikin sitten niinku tietenkin huomattavasti hitaampaa, että tuolla menee, ja näytän tästä vielä sen verran, että tuolla reunoissa on tuommoinen nyppykerros. Oikeastaan niin 2 nyppykerrosta tuossa ja tuossa. Niin nämä viimeiset 2 kerrosta tai 2 kuviokertaa, niin nämä oli aika vaivalloista tehdä. Mutta et siihen saakka koko tämä peitto oli todella yksinkertaista ja mukavaa. Ja nuo nypytkin, siis kyllä ne tuli siinä, mutta ymmärrän hyvin, jos joku jättää ne tekemättä, koska minun mielestä ne ei ihan hirveän hyvin näkynyt tuossa lopputuloksessa. Että olen tehnyt paljon semmoisia näkyvämpiäkin nyppyjä, mutta voi olla vika ihan täysin tekijässä. Mutta joo, se oli tosi kiva projekti. Mie oon miettinyt, että tuo on ihan hyvin semmonen, mitä mie voisin tehdä joululahjaksi tai synttärilahjaksi tuttaville. Mutta siitä mulla ei ole enempää. Mennään seuraavaan valmistuneeseen. Seuraava valmistunut on Holger-paita. Ja viimeksi kerroin siitä minun epäonnisesta hommasta, että olin neuloa posoitellut toisen hihan ilman mitään kavennuksia. Niin otin sitten ihan asiakseni purkaa sen hihan ja tein uuden hihan tilalle. Ja eihän tässä siis kauaa mennyt sitten, kun tämä vaan alkoi tekemään. Minun mielestä tämä on ihan hurjan söpö. Ja tykkään tosi paljon näistä väreistä. Toki mulla käy aina välillä silleen, että minä kerkeen vähän kyllästyä vaikka väreihin siinä neulomisen ohessa. Että nytkin minä olen vähän kyllästynyt tähän valkovihreään vartaloosuuteen, mutta kyllä minä silti tästä tykkään.
Mutta aloin miettiä vaan, että ehkä mä olisin tykännyt vielä enemmän tästä esimerkiksi punavalkoisena tästä vartalo-osuudesta. Ja ihan vähän olen tyytymätön tähän pääntiehen. Tässä ei varsinaisesti ole mitään vikkaa, mutta koska omaa työtä on välillä vähän vaikea arvostaa, niin sellaista. Mutta tämä oli tehty tosiaan, tämä on Petite Knitin ohje ja Knitting for Oliven merinosta. Ja se oli sitä, oliko se fingering vahvusta merinoa. Siis tosi miellyttävän tuntoinen nyt niinku kasteltuna ja viimeisteltynä. Tosi pehmeä ja ihanan jotenkin ohut ja tämmönen laskeutuva tämä kangas. Alkuun minä olin vähän hirvittynyt, koska se oli tosiaan niin ohutta. Mutta minusta tuntuu siis, että minä olin tehnyt just ennen tätä paitaa jonkun tämmöisen perkyntistä olevan paidan. Tämä painoo 120 grammaa ja tämä on meidän ihan pian tasan 3-vuotiaalle, eli tämä oli se 2-3-vuotiaan koko. Ja en tosiaan tehnyt vielä sitä 3-4V kokoa, vaikka se olisi ollut ehkä niin tällä hetkellä se oikea koko. Mutta meillä poika on sillä aika solakka, tai niin kuin, että on pelkkää raajaa ja pitkä selkä. Niin ajattelin, että tämä näytti silmämääräisesti kuitenkin niin kuin sen mittaiselta, että tämä voisi olla ihan hyvä. Mutta jos ei ole, niin eiköhän tällä nyt käyttäjä löydy. Mutta tästä mulla ei ole oikeastaan muuta sanottavaa. Tämä oli kiva työ, mutta vaati ehkä semmoisen pienen breikin siinä, kun tajusin, että minä olin tosiaan tehnyt sen hihan ilman niitä kavennuksia. Mutta sitten kun sen päätti vaan purkaa, niin valmistui ehkä seuraavana päivänä siitä nuo molemmat hihat. Sitten seuraavana heti tähän perään on juhannuskalla, mihin osallistuin. Eli Villattaret järjesti ensimmäisen yhteisneulonnan Instassa ja Facebookissa. Ja sieltä valmistui tämmöiset juhannussukat. Viimeksi minä olin tehnytkin ihan sen ohjeen tahtisesti, ehkä vartta tuon verran. Sen jälkeen tuli tiimalasi kantapää ja teräosa. Päädyin tekemään teräosasta ihan oman kokoisen, että tämä on nyt ehkä joku 3,7 tai 3,8. Ja miepä koitan tarkentaa. Tosi nätin näköistä pitsiä. Alkuun oli vähän vaikea päässä tähän pitsineuleeseen mukaan. Tai niinku tuntui, että no en minä kyllä tätä opi ulkoa, mutta jotenkin se sitten kuitenkin tälläkin kertaa muistui sieltä lopulta. Muistin ulkoa sen. Ja täällä varressa on nirkkoreuna, jonka toki seuraavissa sukissa neuloisin siinä, onkohan se nyt niinkö 3 puikon päättely tai joku semmonen niinkö, että neuloisin sen kiinni siis samalla siinä tämän nirkkoreunan jälkeen. Nyt tämä tehtiin neulalla ja langalla siis sukan valmistuttua. Mutta ihan hyvä tuli siis näinkin, mutta se on minun mielestä niin helppo laittaa silloin valmiiksi niin kuin tehdessä. Ja nämä oli Aaran jotakin merinosukkalankaa ja sävy oli ilta. Siitä on niin pitkä aika, kun minä olen tämän ostanut, että en ole ihan varma siitä, mutta kyllä minä googlettamalla katoin, että sävy voisi olla se ilta.
Ja ne painoi 89 grammaa, eli siitä jäi semmonen kiva jämä. Mut sitten on vielä 2 valmistunutta, joten otetaan seuraava. Okei, eli tätä mie en viimeksi tainnut sanoa edes suunnitelmissa, mutta tämä on Anna Heinon suunnittelema Pietaryrtti huivi. Ja tämä on folkkia ja villaa yhteisneulonta, jos en ihan väärässä ole. Mutta osallistun tällä huivilla siihen yhteisneulontaan, eli laitan kuvan tästä Instagramiin ja laitan siihen nuo tietyt tagit, niin minä on sitten mukana siinä yhteisneulonnassa. Muistaakseni siinä oli palkintona jotain suomalaista villaa tai muuta sellaista. Mie en ole käynyt ikinä yhdessäkään tuommoisessa neuletapahtumassa, eli tuo folkkia ja villaa on mulle ihan täysin vieras tapahtuma, mutta ilmeisesti semmonen mukava, vähän pienempi. Mutta tämän mie tein 100% villasta ja ihan todella vierasta langasta, nimittäin minä olen joskus saanut tämmöstä Novitan Florica-lankaa. Eli siis tämä vyötteen perusteella ainakin on joku tosi vanha lanka. Tämä oli tosiaan Noviten-lankaa, mitä minä en normaalisti käytä. Niin tämä ehkä meni vähän enemmän semmoiseen langan hävittämiskäyttöön nyt, että halusin vaan neuloa pois tuota lankaa tuolta kaapista. Mulla on sitä vielä 2 vyyhtiä, semmonen keltainen ja vihreä, mutta niitä on 1 vyyhti molempia. Tätä oli 2 vyyhtiä. Niin tästä sain hyvin tehtyä tämän huivin. Ja tämä huivimalli jostain syystä kiinnosti minua ihan alusta saakka tosi paljon. Minä jotenkin tykkään hirveästi näistä Pietaryrtti kukista, mitkä on täällä huivin ulkoreunassa. Eli tässä oli tosi erilainen rakenne tässä huivissa. Tämä aloitettiin täältä huivin ulkoreunoilta. Luotiin joku tyylin 300 silmukkaa. Ja alettiin sieltä kutoa sitä ja pikkuhiljaa kavennella kohti tuota keskustaa tuolla. Eli noita silmukoita oli koko ajan vähemmän ja vähemmän, mikä oli siis tosi minun mielestä palkitseva rakenne. Ja muutenkin minä olen tosi tyytyväinen tähän huiviin. Minun mielestä mulla tuli tosi kivan näköistä käsialaa. Oli ehkä 5-puoloiset puikot ja sitten tämä lanka on jotakin fingerin vahvusta. Ja tää oli tosi kiva tehdä. Langasta sen verran, että en tosiaan ole niinku fani. Mun mielestä toi oli tosi karkea, tai siis mulla meni sormet vähän kipeäksi tuosta, mutta nyt kun tämän kasteli ja mie kylvetin tämän niinku ihan vaan semmoisessa haaleahkossa vedessä ja laitoin siihen vähän etiikkaa, niin annoin siellä olla ehkä 18 tuntia, koska tämä unohtui sinne. Ja sitten laitoin tämän kuivumaan ihan vaan käsin pingottelin sitä vähän siinä pyyhkeen päällä. Ja jätin sen siihen kuivumaan, niin pehmeni tosi kivasti.
että nyt tämä on oikeastaan ehkä jopa vähän pehmeämpää kuin tämä PR-kynti, että niin kuin tosi semmonen jotenkin squishy. Semmonen mukava, ilmava ja pehmeä. Ei muuta sanottavaa oikeastaan tuosta langasta. Sitä meni 170 grammaa. Ja joo. Ehkä vähän häiritsee se, että tässä on semmonen niinkö... Tämä lanka haisee vähän semmoiselle pölylle. Niinkö, että ei missään nimessä semmoiselle mummolalle, miten monesti sanotaan. Ei sellaiselle, niinkö, eikä mitenkään huonolle. Mutta tässä on vähän semmoinen pölyinen niinkö, haju, että tuntuu, että tätä pitäisi ehkä vähän tuulettaa, että voi olla, että minä jätän tämän nyt tähän terassille vielä tuulettumaan, koska tuo etiikka ei poistanut sitä niin semmoista ajan hajua tästä. En tiedä, mitä minä tekisin niistä kahdesta vyyhdistä vielä. Kun se on kuitenkin 100% villaa, niin sillä minusta tuntuu tärkeältä tietenkin niin hyödyntää nämä langat. Yritän katsoa tässä samalla, että oliko tämä... Minun mielestä tämä oli suomalaista villaa. Saa pistää ehdotuksia. 2 vyyhtiä tätä Novita Floricaa vihreänä ja keltaisena. Niin mitä tekisit tästä? Siinä oli se valmistunut ja vielä on yksi valmistunut työ, mikä on siis todellinen yllättäjä. Okei, eli viimeisenä valmistuneena on tämä huivi, mikä on siis ihan täydellinen yllättäjä, nimittäin tämä on Pressed Flowers bandana. Pressed Flowers. Ja tämän on suunnitellut Amy Christophers. Ja tämähän on nyt siis tosi tykätty ja suosittu malli. Varsinkin tämän kesäkukkakalin myötä. Mie alun perin ajattelin, että tämä ei kyllä varmaan ole semmonen minun malli. Että jotenkin nämä kukat ei niinkö iskenyt minuun. Mutta sitten mie ajattelin, että ei vitsi, että jotenkin tuli semmonen niinkö pakottava tarve saada itselle tämä huivi myös. Niin mie sitten päätin, että kyllä mie tämän teen. Niin mie en nyt ala sitomaan tätä kiinni, mutta tämä on tämmönen aika lyhyt, että en tiedä käyttäisinkö mie tätä näin päin vai sitten näin. Voi olla, että näin päin. Mie näin, että jotkut oli laittanut tähän semmoisen jonkun nätin renkaan tai sellaisen. Sitten minä näin, että jotkut oli tehnyt tähän iCord-nauhat. Se voisi olla aika kiva, niin sais vaikka pinkit nauhat tähän. Niin sen sais helpommin kiinni. Sitten mietin myös, että voisihan tämä mennä tämmöisenä huivina myös. Mutta mietin tämän ihan täysin niin kuin jämälangoista. Katoin vaan, että minkä paksusta lankaa pitäisi olla. Ja sitten koitin tähdätä jotakuinkin siihen. Niin minä käytin tähän peitossa käytettyä Dropsin karismaa tuossa pinkissä sävyssä. Ja sitten tässäkin on PR-kynttiä toisena. Eli tämä vaalean harmaa
on perkynttiä muistaakseni miehelle tekemästä villapaidasta. Niin minun mielestä tämä väriyhdistelmä on tosi semmoinen jotenkin söpö ja jotenkin tosi tyttömäinen ja kuitenkin aika neutraali. En ole kastellut tätä vielä, koska siis minä aloitin tämän eilen aamulla ja minä eilen illalla päättelin langat tästä. Joten tämä oli todellakin semmoinen niinku pikainen työ ja jotenkin niinku hetken mielijohde. Mutta tämä oli niin ihanaa tehdä. Siis minä tykkäsin niin paljon neuloa tätä mosaikkineuletta. Minä en ole ikinä kokeillut tämmöstä, vaikka minä sanoisin, että minä olen neulonut siis todella paljon. Niin tämä oli mulle silti ihan uustuttavuus tämä mosaikkineule. Ja täytyy sanoa, että minä en ehkä osais omasta päästä kehitellä tämmöstä jotakin mosaikkineule-ohjetta. Hetki menisi varmaan arpoa sekin, että miten tätä voidaan tehdä niin pyöränä. Tämä on vaan niin ihanaa tämä pinta, siis tämä on tosi joustavaa ja aika niin paksua, mutta kuitenkin niin ei mitenkään semmoinen tönkkö. Mutta tämä vaan jotenkin ihastutti minut ihan täysin. Mie nyt mietin jopa, että pitäisikö minun tehdä se isompi versio tästä huivista tai sitten ne sukat. Jotenkin tää on tosi kiva. Mä uskon, että sukissa tämä olisi ihanaa. Vähän ehkä semmoiset paksummat sukat tulis. Mutta mä uskon, että nämä myös kestäis paljon paremmin kuin joku perussukat. Mut semmonen. Tätä en tiedä sanoinko jo, mutta en tosiaan ole kastellut tätä. Vähän tämä vettää niinkö huomaa, että tämä kärki vettää vähän kippuraan. Sen verran siis niinku, ei tiukka, mutta semmonen jämäkkä tämä reuna tässä. Että vaatis ehkä niinku sen kastelun, että tämä asettuisi silleen kunnolla tasoksi. Tästä ei oikeastaan muuta. No 87 grammaa meni lankaa, eli siis tosi kätevä tämmönen jämälankojen tuhoaja myös. Ja joo, se oli semmonen ylläri. Ja inspiroiduin niin kovasti, että etsin heti Instagramista hashtagillä lisää noita Pressed Flowers töitä. Mutta siinä on nyt ensimmäinen valmistunut työ siis tähän kesäkukkakaliin. Julkaisin just siitä myös kuvan Instaan. Nyt tuntuu, että mulla on tosi paljon näitä kaleja menossa, nimittäin aiemmin en ole osallistunut en ole tainnut osallistua ikinä niin kuin silleen oikeasti näihin kaleihin, mutta nyt mulla on heti tässä kolme valmistunutta työtä niihin. Niin ihan hauskaa. Mutta sitten mennään keskeneräisiin seuraavaksi. Ensimmäisenä keskeneräisenä näytetään vähän tylsät pois alta, eli edelleen viime jaksossa esitellyt Everyday DRK-sukat. En näistä kerro sen enempää, mutta vähän ne on edistynyt tässä silloin, kun on tarvinnut tämmöistä ihan jotakin nopeasti tartuttavaa, neulottavaa. Ja tässä oli lankana se Vintedistä pelastettu Saakavuulin joulun taikaa, niinhän se olikin. Eli tulossa ihan varmaan itselle tai lahjalaatikkoon nämä sukat. Ja sitten seuraavana keskeneräisenä on täällä ihan uusi tulokas. Eli nythän on ihan hirveän trendaavaa tämä Butter Yellow.
Ja siitäkin minä olin, että tämä ei ole minun väri, että minä en jotenkin näe tätä väriä itseni päällä, kunnes yhtenä iltana totesin, että ei, että kyllä minun on pakko saada jotain tästä väristä. Että sen verran on inspiroitunut nyt muiden töistä. Tämä on vielä tosi alkutekijöissään, eli täältä on tulossa neulepaita. Tämä etuosa on tässä työn keskellä. Sitten on hihat. Ja täältä on tulossa takaosa. Eli tähän tehdään raglan lisäyksiä tällä hetkellä. Ja tämä on sellainen kuin Georges sweater, eli Georges. Ehkä Georges. Tämä on Johanna Geris suunnittelema. Eli Kolibri by Johanna on tutummin. Tämä on tosiaan raglan rakenteella. Neulotaan 2 silkkimohairi säikeestä. Eli 2 lankaa yhtä aikaa. Ja olisiko tässä 5 puikot, joo. Ja tässä on semmoinen erikoisuus, että tähän tulee taakse semmoinen valtava rusetti. Minä laitan kuvan tähän. Eli tuo on tosi vaikea näyttää vielä tässä vaiheessa, kun se on niin kesken. Mutta minä ajattelin, että tässä tulee semmoinen ihana semmoinen kevyt neule, vaikka jonkun topin päällä, kun käydään paljon puolison kanssa ulkomailla, niin sinne, kun illat viilenee ja esimerkiksi ravintoloihin ei ole niin kauhean suotavaa aina mennä, vaikka olkapäät paljaana tai niin topissa, niin tuo on semmoinen nätti, kevyt paita tai neule siihen topin päälle. Ja tuo on muistaakseni jostakin häämallistosta. Eli tuo on sillä semmoinen niinku todella niinku hieno tai hienostunut jotenkin tuo malli. Tuota on käytetty tosi paljon juhlamekkojen päällä ja juhla-asuissa ylipäätään. Ja minä jotenkin rakastuin tuohon tosi tyttömäiseen malliin. Ja ajattelin, että tuo on niinku täydellinen lisä vaatekaappiin. Toki minua vähän arveluttaa tuo väri sen puolesta, että kuinka kauan tämä keltainen on pinnalla. Mutta kyllä minä sen verran mietin, että tuo sopii tosi paljon tai tosi hyvin minun niinku monien värikkäämpien vaatteiden kanssa. Tai sitten tosi helposti yhdistettävä niin neutraaliin, vaikka mustaan, valkoiseen. Tällaisen, niin kyllä minä uskon ja luotan, että tuolle on käyttöä. Mutta minä voisin ihan hyvin tehdä tuommoisen myös vaikka valkoisena tai jossakin neutraalisvärissa. Musta olisi tosi ihana, mutta en kyllä jaksaisi mustaa mohairia tai mustaa silkkimohairia neuloa. Mie odotan todella innolla, että minä pääsen näyttämään tuon sitten, kun se on vähän enemmän valmis. Et minä näytän vielä lähempää tätä neulepintaa. Tämä on tosi tämmöistä ilmavaa ja tuossa on noita raglan lisäyksiä. Jotenkin tykkään tosi paljon tästä neulepinnasta. Ja muutenkin tämä on todella pehmeä ja semmonen niinku hattaran tuntoinen. Ja tuon minä aloitin
Dropsin Kitsilkistä. Mie en ole ennen käyttänyt sitä lankaa ja vähän arvelin, että uskallanko tilata sitä tuohon. Kuitenkin piti tilata 12 kerää, kun mie teen tuon XL-kokoisena. Mutta otin riskin ja lähdin tekemään tuosta Dropsin langasta. Hinta pysyi silleen maltillisena, että olisiko ne ollut 60, ehkä 65 € nuo langat. Verrattain sitten, jos minä olisin tilannut vaikka jotakin Filkkolanan tiljaa, mistä tykkään, niin se olisi ollut heti 2-kertaisella hintaa. Tai että hinta olisi tullut se helposti reilu 100, niin säästin vähän ja katsotaan, miten tuo käyttäytyy. Mie sanoisin, että tuo on tuntunut tähän mennessä tosi hyvältä ja ei mitenkään erityisen pistelevältä. Ja en keksi niin pahaa sanottavaa tähän mennessä. Mutta siinä oli se keskeneräinen. Ja vielä on yksi keskeneräinen jäljellä. Joo, eli yksi keskeneräinen on jäljellä ja minä viimeksi sanoinkin siitä, että mulla oli tätä alpakkaullia, oisko mulla ollut 11 kerää tai aika monta kerää kaapissa, koska minä olin tilannut tätä neuletakkiin ja sanoin, että se projekti saa odottaa vähän myöhemmäksi ja että käytän tämän langan tosiaan muihin juttuihin, mutta minä löysin auton hanskalokerosta neuletakin aloituksen. Eli siis minä olen lähtenyt tekemään tätä neuletakkia ja sehän ei meitä haittaa, mutta ihan hauska yllätys oli. Mutta tämä on ollut selvästi ajatuksena ottaa reissuneuleeksi. Tästäkään ei ole hirveästi vielä katsottavaa, että takakappale ja täällä hihat taas raklan lisäyksillä ja etukappaleista on pikku kolmiot vasta valmistunut. Eli tämä on Petitechnitin Champagne cardigan. Tosi yksinkertainen perusmalli. Mie kaipaan ehdottomasti sellaista varmaa vaatekaappia. Mie tavoittelen sitä, että sillä olisi paljon yksivärisiä vaatteita, mitä olisi helppo yhdistellä sitten värikkäiden ja kuviollisten vaatteiden kanssa. Niin tämä on seuraava semmoinen varma vaatekaapin kulmakivi. Tämmönen peruspeike, villa tai neuletakki. Joo, tuo on ollut siis valmiin tai keskeneräisenä ilmeisesti jostain helmikuulta saakka. Että olin merkinnyt tuon jo Ravelryyn ja sieltä katsoin, että on täällä. Että mitä ihmettä, että en ole kyllä muistanut ollenkaan, että missähän se on. Ja sitten välähti, että hetkonen, että mulla on auton hanskalokerossaan joku työ kesken, mutta minä olen tehnyt sitä ehkä yhden kerran autossa. Niin sehän olikin tuo neuletakki. Ja nyt me on käyttänyt tosiaan tuota alpakkaullia ainakin sen 1 kerran verran. Ei mitään tietoa, että riittääkö mulla lanka, mutta lähdetään kokeilemaan ja sitten mietin, että voisin jättää ihan hituisen vajaamittaiseksi hihat, koska monessa paidassa mulla on tosi pitkät hihat, niin minä olen tehnyt nämä aina ohjeen mukaisesti, mutta sitten kastellessa nämä on minun mielestä venähtänyt aina aika hyvin. Niin jätän ehkä vähän vajaaksi nuo hihat ja katsotaan, jos ne kastelussa sitten venähtää siihen oikeaan mittaan. Jos ei, niin ei haittaa. Tuosta minä olin aloittanut koon 5 ja väri oli marsipaani. Oli sillä ihan positiivinen yllätys.
tämä neuletakki, mutta nyt minua kauhistuttaa se, että mulla on keskeneräisenä siis 2 neuletakkia ja 1 sukat. Ja siinähän ei ole minulle mitään mielenkiintoista tehtävää, joten en tiedä, mitähän minä keksin nyt vielä näiden kaveriksi puikoille. Minä olin ennen todellakin yksiavioinen neuloja. Minä aloitin 1 työn ja tein niin kauan aikaa, että se oli valmis. Ja siitä syystä mulla on varmaan tänä vuonna valmistunut ehkä 5 tai 6 villapaitaa tai neulepaitaa, koska minä olen tunnollisesti aloittanut 1 ja tehnyt sen loppuun ja sitten vasta aloittanut seuraavan. Mutta nyt on alkanut vähän lipsua ja siis minä huomaan, että minä nautin siitä, että minä voin valita vähän mielen mukaan, että miltä tuntuu. Mohair-neule on esimerkiksi sellainen, mitä minä en jaksa pitkään neuloa. Mulla jostain syystä lähtee tunto käsistä tosi helposti. Varmaan ihan vaan jumia tuolla jossain hartiaseudulla. Niin tuo kaksinkertainen mohair noilla 5 puikoilla ei ole ilmeisesti hirveän hyvä mulle. Niin mulla lähtee tosi useasti tuntoa jo tyylin ihan muutaman kerroksen jälkeen käsistä. Sitten minä ravistelen käsiä ja saan sen takaisin, mutta yleensä siinä vaiheessa minä vaihan sitten työtä. Niin nyt mulla ei olekaan oikeastaan hirveästi muuta työtä, mihin vaihtaa, kuin sitten tämä neuletakki, mutta en tiedä, onko tämä yhtään sen parempi, nimittäin tässä on 4,5 millin puikot. Mutta katsotaan. Tästä tulee kyllä varmasti tosi mukava semmonen luottovaate. Mut siinä oli tällä kertaa kaikki valmistuneet ja kaikki keskeneräiset. Ja minun mielestä näitä oli aika paljon. Mulla on kori tuossa ihan kukkurallaan täynnä. Ja nyt me voin ottaa tuolta jo jotakin käyttöön. Ajattelin nimittäin, että kyllä nuo Kalin sukat taitaa tulla ihan tosiaan itselle käyttöön. Ja saan Holker-paidan pojan vaatekaappiin ja kotipeiton nakkaan sohvalle. Ja katsotaan pietarirtti-huivista, en tiedä. Se menee ehkä lahjalaatikkoon, jos minä saan tuon tuoksun jotenkin raikastettua. Hankintoja mulla on sen verran, että minä olen ostanut Pinteristä silmukkamerkkejä ja pari vyyhtiä lankaa, millä laitan tähän niistä materiaalia. Muutama semmonen minun värinen lankavyyhti on löytynyt sieltä ja sitten tosiaan silmukkamerkkejä löysin yhdeltä myyjältä ihan useampia. Suunnitelmat ne on vähän auki, mutta edellisessä videossa sanoinkin niistä tulppainosukista ja raunioiset villahaalarista, niin ne on nyt ainakin sitten tulossa puikoille. Mut mulla ei tällä kertaa ole muuta, ja me toivon, että te viihdyitte. Ja minun pitää kiittää ihan super paljon viime videon kommenteista. Minä on siis ihan oikeasti, minä on todella otettu niistä, siis minä saan aivan ihanaa palautetta ja jotenkin minä joka aamu käyn päivittämässä tilaajamäärän ja siis minä olen ollut aivan häkeltynyt siitä. Ja hui kauhea, jotenkin aivan siis ihanaa olla täällä. Ja tykkään kyllä tosi paljon tästä hommasta. Että voitte olla varmoja, että en enää hirveän hevillä tältä katoa, joten seuraavaan videoon. Heippa!